Tervetuloa valtuuston kokoukseen. Tervetuloa erityisesti myös nuoret sinne lehtereille. Ennen kuin aloitan kokouksen, pidetään pieni hiljainen hetki presidentti Martti Ahtisaaren poismenon kunniaksi. Adolfsenin sukuhan oli myös täältä kotoisin ja Martti on myös tässä salissa joskus vieraillut. Kiitos. Aloitetaan valtuuston kokous toteamalla läsnäolijat. Paina Pentti ensin 1 ja sitten 2. Noin, kiitos. Läsnä 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet valtuutetut Petri Pekkola, Marianne Bruus ja Tero Flink, ja heidän tilalleen on kutsuttu Pentti Välipakka, Riikka Kinnunen ja Susanna Blomberg. Todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Vuorossa pöytäkirjan tarkastajien toteaminen, pykälä 109. Vuorossa ovat valtuutetut Ilari van der Steen ja Sami Virtanen. Käykö Ilarille? Sami. Pöytäkirjan tarkastajaksi valittu Ilari van der Steen ja Sami Virtanen. Päätän pykälän. Käsittelyjärjestys, pykälä 110, avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten käsittelyjärjestys hyväksytään listan mukaisena. Siirrytään pykälään 111. Kaupunginhallituksen selvitys vuoden 2022 arviointikertomuksen havaintojen johdosta. Päätösesitys on sivulla 17. Ehdotus kuuluu näin. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen antaman yllä olevan selvityksen vuoden 2022 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen käsittelystä ja toimeenpanosta Kotkan kaupungin hallinnossa. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Arviointikertomus on yleisesti ottaen mun mielestä todella tärkeä tarkastuslautakunnan tehtävä ja läpileikkaus tästä kaupungin toiminnasta, ja sieltä tehtävät huomiot on sellaisia asioita, joita kaupunginvaltuuston on aina syytä kyllä tarkastella määräajoin, ja tällä kertaa niin menen kehujen kautta. Mun mielestä kaupunginhallituksen vastaukset kaiken kaikkiaan on erinomaisia, ja ehkä kiinnittäisin huomion kohtaan 2, jossa käsitellään tulevien investointien toteutusta, tiloja ja resursseja ja niiden monikäyttöisyyttä. Sivulla 9 on esimerkinomaisesti kuvattu muun muassa peruspalveluiden osalta, siis yleisesti ottaen Kotkan kaupungin peruspalveluiden osalta tulee huomioida, että väestötilat ovat aina väliaikainen ratkaisu. Ja tämä on mun mielestä niin merkittävä asia täällä, että tulevissa päätöksissä nämä väestötilat tulisi korvata pysyvillä.
Ja täällä myös otetaan kantaa siihen, että toteuttaminen näissä tiloissa ei vastaa lain kirjausta kehittävästä ja oppimista edistävästä oppimisympäristöstä. Ja tiedetään, että meillä väestötiloja kaupungista löytyy, joten väestötilojen korvaamiseksi on suunniteltava pysyviä tiloja, kuten tässä vastauksessakin on todettu. Ja tulee huomioida tämä muunneltavuus ja aikataulut, koska meillä on paljon väestötiloja, jossa aikataulut on venyneet kohtuuttoman paljon, ja se näkyy meidän varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa erityisesti. Jotenka erinomainen kiitos tässä viranhaltijoille, jotka on tämän vastauksen laatineet, ja kaupungin hallitukselle siitä, että olette käsitelleet nämä kaikki arviointikertomuksen huomiot todella hyvin ja laajasti. Kiitoksia. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. En aio toistaa sitä, mitä valtuutettu Brask äsken kertoi tuosta näistä hyvistä puolista, eli tosi selkeät ja ymmärrettävät vastaukset näistä oli, mutta parin kohtaan, niin kun, josta kaupunginhallituksessakin niin mainitsin, niin muutamia asioita en missään nimessä ollut esittänyt mitään muutoksia, mutta semmoisia pieniä huomautuksia. Eli toi kohta 4, jossa puhuttiin ilmastointivahdin päivityksestä, niin siinä kysyttiin, että miten kaupunki aikoo varmistaa, ja jollain tavalla mun mielestä siitä vastauksesta puuttu konkretia. Siellä oli kyllä, että koordinaatioinnista vastaa, mutta siellä ei niin kuin, ollut vastuutettu, että kuka sitä johtaa, kuka seuraa. Ja kohta 5, niin oikeastaan siihen semmoisena yleisenä huomiona, että kaikissa työpaikoissa yksi tärkeä rekrytoinnin kohde ja se, joka niin kuin ehkä kertoo siinä työyhteisöstä eniten, on se henkilökunta. Millä tavalla henkilökunta puhuu julkisuudessa esimerkiksi omasta työpaikastaan ja miten niin kuin hän kokee sen oman työyhteisönsä. Ja tuolla hyvinvointialueella niin on uusi tapa rekrytoida työntekijöitä sillä tavalla, että sinne rekrytointi-ilmoitukseen laitetaan siitä yksiköstä työntekijä, joka myös pystyy vastaamaan niihin kysymyksiin, koska hän tuntee parhaiten sen arjen, ei ehkä se esimies. Niin ehkä niin kuin tämmöisenä pienenä vihjeenä, että myös henkilökunta on merkittävässä roolissa rekrytoinnissa. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö tarkastuslautakunnan puheenjohtaja, valtuutettu Van der Steen. Ilari, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tarkastuslautakunnan puolesta kiitän kaupunginhallitusta ja vastauksia työstäneitä virkamiehiä kysymyksiin paneutumisesta ja pääosin laadukkaista vastauksista. Vastauksia on haettu ja niitä on saatu hyvinkin ajankohtaisiin kysymyksiin. Vastauksessa on huomioitu kaupunkimme veto- ja pitovoiman kannalta merkityksellisiä asioita ja myös nostettu esiin lakisääteisten tehtävien ensisijaisuus. Vastauksesta ilmenee myös ymmärrys varhaisen puuttumisen merkityksestä ja vastauksesta ilmenee myös toimenpidesuosituksia ja suunnitelmia muun muassa rekrytointien osalta. Tarkastuslautakunta paneutuu yhdessä annettuihin vastauksiin seuraavissa kokouksissa ja lausunnot sekä analyysit vastauksista tulevat perinteiseen tapaan viimeistään 2023 arviointikertomuksessa. Tässä kokouksessa kuuntelen herkällä korvalla valtuutettujen kommentteja annettuihin vastauksiin. Kiitos. Kiitos Ilari. Ja seuraavaksi tarkastuslautakunnan varapuheenjohtaja, valtuutettu Järvikangas. Noora, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, ja haluan myös kiittää näin vastauksen valmistelijoita ja virkamiehiä hallitusta näistä laadukkaista vastauksista. Ja yhden kohdan haluan nostaa sieltä esille tässä kysymyksessä 6, mikä koskee erityistä ja tehostettua tukea, niin mä olen itse ollut huolissaan siitä, että meillä täällä Kymenlaaksossa on valtakunnallisesti isoin määrä prosentuaalisesti niitä lapsia, jotka tarvitsevat erityistä tai tehostettua tukea. Lähes 1/3 meidän peruskouluikäisistä lapsista. Ja mun mielestä täällä oli yksi lause täällä vastauksessa varhaiskasvatusjohtajalta
mikä kuuluu näin. Laadukas varhaiskasvatus itsessään on myös kuntouttavaa lapselle, jolla on tuen tarpeita. Ja mun mielestä on erittäin tärkeää, että me huolehditaan, että meillä on laadukas varhaiskasvatus ja siellä hyvinvoiva ja osaava henkilöstö. Kiitos. Kiitos Noora. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Siellä kohtaan 2 ja siellä lukee näin hienosti. Poliittiset päättäjät tekevät investointeja koskevat lopulliset päätökset. Ja laajentaisin sitä näin, että me poliittiset päättäjät teimme täällä ylipäänsä kaikki päätökset. Poliitikoilla on itse asiassa siis suurin vastuu tästä kunnan hoitamisesta. Siksi päätöksissämme tulee näkyä koko kunnan etu, kaikkien kuntalaisten etu, ei vain pienen oman äänestäjäkunnan etu. Me kaikki tiedämme tämän sanonnan. Poliitikolla on ensin oma etu, sitten oma etu, sitten oma etu ja sitten oman ryhmän etu ja sitten jossain kaukana kunnan etu. Ei kai vain tämä toteudu meillä. Viranhaltija tekee virkavastuulla ehdotuksen, mutta siis lopullinen vastuu kaikissa päätöksissä on meillä päättäjillä. Unohtuuko, hämärtyykö tämä joskus meiltä? Kunnallisessa demokratiassa ja siitä johtuen päätöksemme joskus kestävät melko kauan. Tilanteet muuttuvat ajan myötä. Joskus päätöksiä hidastavat myös valitusmenettelyt. Siksikö joskus syntyy myös ei niin aina hyviä päätöksiä. Mutta siis pointtini on tämä, että vastuu on meillä tehdä hyviä, koko kunnan kannalta hyviä päätöksiä. Koskevat ne sitten rakentamista tai mitä muuta tahansa. Eli tämmöinen ikään kuin yleisluontoinen pohdiskelu tästä asiasta. Kiitos. Kiitos Jukka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Ole hyvä Joona. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. On todettava, että tarkastuslautakunta näissä arviokertomuksen kysymyksissä osuu kyllä täysin maaliin. Nämä nostot on äärimmäisen tärkeitä ja varsinkin mitä tulee lasten ja nuorten palveluihin. Erityistukea tarvitsevien lasten määrä ja heidän saama tuki on viime aikoina ollut meidän kaikkien huolena. Ja myös saatiin taannoin kuulla, kuinka muun muassa varhaiskasvatukseen suunniteltu määrärahojen leikkaukset, jotka osittain johtuvat ihan valtion omista päätöksistä, johtaisi nimenomaan niiden aikuisten määrää, joiden olisi tarkoitus antaa sitä tosiasiallista varhaista erityistukea, mitä täälläkin on nyt nostettu esiin. Tämä siis johtaa tämä tilanne, jos nämä suunnitelmat menee maaliin, niin käytännössä sen tilanteen heikentymiseen, josta täälläkin on esitetty jo huolia. Olisi siis aika loogista, että nyt kun me tämä asia tiedostetaan, niin me pyrittäisiin löytämään sellaisia ratkaisuja, jotta me otettaisiin osumaan näissä säästöpäätöksissä ensi vuoden talousarvion osalta tämän asian suhteen. Peräänkuulutan siis edelleenkin, että varsinkin näiden vastauksien ja tärkeiden nostojen jälkeen, että päätökset, jotka johtaa tämän tilanteen heikentymiseen, mitä tulee lasten ja nuorten hyvinvointiin Kotkassa, jätetään tekemättä. Ja se, jos mikä, on koko kunnan etu, mitä valtuutettu Lopperikin tuossa nosti esille. Kiitos Joona. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja muut kuulijat. Ja kiitos tarkastuslautakunnalle myöskin. Ja itse asiassa valtuutettu Järvikangas ja valtuutettu Mielonen jo sivusivat tätä varhaiskasvatuksen tärkeää asemaa. Ja itse toivon, että se on varmasti hyvässä mallissa ja on tämä tehostetun tuen tarve tiedostetaan jo varhain ja siihen tehdään todella paljon. Ja toivon, että tämmöinen lääketieteellinen apu myös saadaan sitten. Esimerkiksi ADHD on nykyään hyvin diagnosoitu ja siihen on olemassa myös hyvä lääkkeellinen apu. En ihan osaa sanoa, että mihin aikaan
lapselle missä iässä sen voi aloittaa, mutta se on auttanut tämä ihan lääkityskin tosi monia. Kiitos Mikko. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja läsnäolijat. Kiinnittäisin huomiota tässä tähän suunnitteluprosessiin, jota me tietysti päättäjät tuemme siinä. Kouluverkkoselvitys on tehty sen jälkeen, kun olemme tehneet merkittäviä kouluihin liittyviä investointipäätöksiä, ja näin ollen niin näkisin, että tämä on mennyt hiukan niin kuin nurin perin tämä koko homma, että ensin suunnitellaan ja isoja investointeja, sitten tehdään kouluverkkoselvitys ja sitten aletaan uudelleen vatvomaan sitä asiaa, niin näin ollen mielestäni ei pitäisi toimia, vaan järjestelmällisesti tehdä asioita. Toinen asia liittyy myöskin tähän suunnitteluun. Urheiluihmisenä kannustan tietenkin, että KTP koripallobasketin tämä Karhuvuoren urheilutalo remonteerataan, mutta nyt kun tässä kiinnitetään huomiota siihen, että tässä on ikään kuin alettu tätä tilatarvesuunnittelua on alettu pikkasen niin kuin suunnittelemaan, niin mulla tulee vaan pelko siinä, että okei, että kun täällä salissakin on paljon niin urheiluihmisiä, jotka alkaa, niin kuin, että no kyllä se Karhuvuori pitää saada kuntoon. Niin sitten kun tiedetään meidän budjettivarat, niin näin ollen siinähän voi olla niin, että jotain muuta aletaankin vetämään pois, kun Karhuvuori pitää saada, joka on varmaan ihan tarpeellinen, mutta kuitenkin niin yhtäaikaisia tämmöisiä vetoja suunnitteluun ei pitäisi minun mielestäni niin kuin tehdä. Sitten puisto-osaston niin kuin toimesta olen saanut sellaista palautetta ja tiedänkin, että budjettikirjassani on vähennetty niin puistojen ylläpitoa ja sitähän on keskusteluttu hyvin paljon myöskin julkisuudessa, että ne menee niin kuin vähän rapakuntoon nämä meidän komeat puistot, joista on painettu jopa puistokirjanen turisteille, niin nyt kun nykyinen tämä puistoista vastaava henkilö on tänne, olen saanut palautetta siitä, niin hän istuu täällä kaupungin talolla, aikaisempi puistoista vastaava istui koko tiimin kanssa yhdessä, niin voisiko tässä ajatella, että tämä johtaja istuisi myöskin sen puistotoimen kanssa siellä yhdessä, koska yhteistyö on tärkeää. Ja sitten nykyisin tätä monimuotoisuutta, mitä tietenkin se on hyvin tärkeää, mutta pitäisikö meidän kuitenkin niin varata määrärahoja siihen, että meidän näitä kauniita puistoja niin pitäisi pitää kunnossa. Kiitoksia. Kiitos Eeva-Liisa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Niina aloitti kiitoksilla, niin ajattelin, että omalta osaltani kaupunginhallituksen puheenjohtajan roolissa haluan osoittaa kiitoksen tarkastuslautakunnalle ja tarkastuslautakunnan puheenjohtajistolle siitä hyvästä työstä, mitä olette tehneet tämän meidän arviointikertomuksen eteen ja ennen kaikkea nämä kysymykset ja johtopäätökset, mitä sen arviointikertomuksen perusteella teitte, niin olivat tällä kertaa erittäin laadukkaita ja uskon, että kiitoksen sanan pystymme myös viranhaltijan johdon puolesta välittämään ja toteamaan, että tämän kertaisiin kysymyksiin on ollut miellyttävä ja vastata, ja yksi seikka on se, että voidaan ihan selvästi osoittaa, että ne on kysymyksiä, joita miettimällä pystymme kehittämään tätä koko kaupungin toimintaa, ja ne palvelee tätä meidän koko kaupunkia ja ennen kaikkea meidän johtavia viranhaltijoita, jotka vastaavat siitä meidän operatiivisesta toiminnasta. Kaiken kaikkiaan koen, että yhteistyö tarkastuslautakunnan kanssa on ollut hedelmällistä ja hyvin hoidettua ja hyvin johdettua. Kiitos Sami. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kriinari. Leena, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat. Ensinnäkin kiitos valmistelijoille näistä kattavista vastauksista ja erityiskiitos näistä arviointikertomuksen erinomaisista kysymyksistä. Varhainen puuttuminen on selostettu kauniisti ja yhteistyön eri tahojen välillä pitäisi toimia. Kuitenkin Kotka on tällä viime viikolla kunnostautunut negatiivisesti olemalla koulukiusaamisen ykköskaupunki Suomessa.
Meillä on yritetty kehittää koulunuorisotyötä ja sen nuorisotyöntekijöiden määrän pitäisi kasvaa, tuplatua ensi vuonna ja kasvaa vielä seuraavanakin vuonna. Mutta tällä hetkellä tuntuu, että suurin ongelma on niissä kodeissa, joissa lasten ongelmia ei tiedosteta. Ja se, miten niihin koteihin saataisiin apua, niin ei ole ihan yksinkertainen asia. Mutta tätä meidän pitäisi nyt jatkossa miettiä ja siihen pitäisi panostaa enemmän. Kiitos. Kiitos Leena. Ei enää muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen antaman selvityksen vuoden 2022 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen käsittelystä ja toimeenpanosta Kotkan kaupunginhallinnossa. Pykälä loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan pykälään, joka on pykälä 112, Kotkan kaupungin asunnottomuusohjelma 2023-27. Päätösehdotus sivulla 31. Tässä on liitteenä Kotkan kaupungin asunnottomuusohjelma 23-27 sekä ennakkovaikutusten arvio asunnottomuusohjelmasta ja lapsivaikutusten ennakkoarviointi asunnottomuusohjelmasta. Ja varsinainen ehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan Kotkan kaupungin asunnottomuusohjelman 2023-2027. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö, valtuutettu Hasu. Johanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Omaan kotiin Kotkassa Kotkan uusi asunnottomuusohjelma on erittäin hyvin tehty. Se on kattava ja se on ajankohtainen. Kun tuolla kulkee, niin kyllä täällä vaan yllättävän paljon näitä asunnottomia näkyy. Ikävä kyllä jopa melko tuttujakin. Oma mielikuvani asunnottomuudesta, siihen johtavista tekijöistä, asuntopolitiikasta, palveluista sekä asunnottomien elinoloista muuttui tämän luettuani. Toistan tässä kohtaa vielä, tämä on erittäin hyvin tehty. Ja jos miettii, mikä on kaupunkistrategian tavoite, niin tämä täyttää monelta osin ne tavoitteet. Kiitos tekijöille. Kiitos Johanna. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan asunnottomuusohjelma on tehty laajassa yhteistyössä Kotkan kaupungin, hyvinvointialueen, Kotkan Asunnot Oyn, Kotka-Kymin seurakunnan, Rikosseuraamuslaitoksen sekä monien järjestöjen kanssa. Asunnottomuuden syitä on monenlaisia ja siksi monenlaista osaamista on tarvittu sen laatimiseen. Kaupungilla asiasta vastaavat lautakuntatasolla hyvinvointi- ja kaupunkisuunnittelulautakunnat. Ohjelmatyötä Kotkassa on tehty laajemmassa työryhmässä ja pienemmässä valmisteluryhmässä. Kotka tukeutui oman ohjelmansa laadinnassa ympäristöministeriön tilaaman selvityksen kotiin raporttiin, jossa tarkastellaan muun muassa keinoja, joilla eri-ikäisten ihmisten eri syistä johtuvaa asunnottomuutta voidaan poistaa. Asunnottomuutta on edelleen sekä piilossa että näkyvissä. Monissa laeissa edellytetään asunnottomuuden poistoa. Eniten auttamishalua varmasti löytyy, jos asetumme sellaisen henkilön asemaan, jolla ei ole kotia, joka joutuu elämään ulkona, eikä hänellä ole turvallista, lämmintä ja toimivaa paikkaa, jossa hoitaa perustarpeitaan. Kotkassa on lähdetty tunnistamaan, millaista on kotkalainen asunnottomuus ja millaisia toimenpiteitä tarvitaan sen poistamiseksi. Valmistelutyöryhmä esittää kaupunkitasoisten toimenpiteiden lisäksi asunnottomuuden poistamisessa Kotkassa laajemman yhteistyön rakentamista tai selvitystyötä yhteistyössä hyvinvointialueen sekä muiden toimijoiden kanssa. Esitetyt lyhyen ja pitkän tähtäimen toimenpiteet ovat selkeitä. Erityisen hyvä on se, että ennaltaehkäisyyn kiinnitetään huomiota sekä varhaisen tuen tärkeyteen. Vaikutusten arviointi ja lapsivaikutusten arviointi on tehty myös esimerkillisesti. Selvityksessä todetaankin, että
asunnottomuuden kanssa kamppaileville keskeisiä kysymyksiä ovat asumisen hinta ja asunnon saatavuus. Tämä on myös asia, johon koko Suomessa tulee kiinnittää huomiota Suomen hallituksen toimesta. Lisää asunnottomia ei pidä toimeentulon vaikeuksien vuoksi tuottaa. Ansiokasta on se, että asunnottomuusohjelman seurantaehdotus on myös tarkasti mietitty. Tämä on kaiken kaikkiaan hyvä ohjelma, josta saa paljon tietoa. Kiitos sen laatijoille. Kiitos Tiina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Suomi. Minna, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kuten tässä on jo kiitelty tätä ohjelmaa, niin itsekin haluan siitä kiitoksen sanan sanoa. Ja ennen kaikkea väheksymättä virkamiehiä tai muita, niin ennen kaikkea tässä nyt näkyy tässä ohjelmassa se, että on kuultu niitä tahoja myös, jotka jatkuvasti asunnottomuuteen työssään törmää. Siinä näkyy tämä konkretia näissä vastauksissa ja mitä on mietitty, ja se ainakin itseäni kovasti lämmittää. Tämä ohjelma on todella hieno. Jokainen voisi mennä huomenna, kun on asunnottomien yö, niin valtuutettu sinne palelemaan, vaikka on millaiset kengät jalassa, kun on vaan sen asunnottomien yön juhlan ajan siellä, niin on niin jäässä, että kun on ollut siellä useampana vuotena, niin pelkkä ajatus siitä, että nyt mun pitäisi alkaa miettiä, että mihin mä pääni kallistan, kenen nurkkiin voin mennä, mulla ei ole paikkaa, rappukäytävät on nykyään lukittu niin, että sinnekään ei pääse, niin ehkä avautuisi semmoinen, että minkälaisen asian kanssa ollaan tekemisissä. Tässäkin salissa on kuullut semmoisia puheita, että meillä ei ole niin ja niin montaa tai on niin ja niin vähän. Itse ajattelen, että yksikin on liikaa. Tuolla on nuoria asunnottomia, he on ehkä lähteneet kotoa, he on lähtenyt sijoituspaikoistaan, he on hatkoilla, mutta silti he on asunnottomina sen ajan. Ja se on ihan järkyttävää, mistä tilanteessa siellä ihminen voi olla. Eikä varmaan tarvitse kertoa, millaisiin asioihin nuori esimerkiksi voi ajautua semmoisessa tilanteessa. Se, mikä minua tässä nimenomaan tässä konkretiassa ilahduttaa, on nämä kaupungin omat toimet, mitkä on niin kuin tähän suunniteltu, että on nämä 2 työntekijää, toinen koordinoi koko ajan ja toinen tekee nimenomaisesti kenttätyötä. Ihan huiman hyvä juttu. On nopean asuttamisen työryhmä ja sitten on suunniteltu tämä pysyvä asunnottomuustyöryhmä, 1-2 lyhytaikaista asuntoa, koska sitä semmoista nopeata tilapäistä asunnottomuutta tulee myös ihmisten elämässä. Ihan kenen tahansa elämässä voi tulla, niin hullulta kuin se ehkä kuulostaa. Matalan kynnyksen palvelut, ne toivottavasti poistaa semmoista maksusitoumusongelmaa ja päihteettömyysvaadetta, koska jos ihmisen elämässä vaikuttaa vahvasti päihdeongelma, niin se ei poistu sillä, että joku sanoo, että sun pitää nyt olla päihteetön, että eikö sulla ole selkärankaa. Jokaisella ihmisellä on selkäranka, jos on elossa. Meistä ei kukaan tiedä, mikä sairaus meihin iskee. Me ollaan kuultu jääkiekkoilijasta, joka nyt avautuu päihdeongelmastaan, että kuka tahansa meistä voi siihenkin sairauteen sairastua. Lapsiperheiden asunnottomuus tulevaisuudessa pelottaa, että se tulee lisääntymään, yksinhuoltajaperheiden asunnottomuus. Toivon, että siihen kiinnitetään huomiota, mutta kiitos ohjelman tekijöille. Kiitos Minna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Hyvät valtuutetut, Suomessa asunnottomuuskysymys on elämän ja kuoleman kysymys. Täältä Kotkastakin löytyy ihmisiä, jotka talvella kävelee halki yön, jotta ne pysyy lämpimänä, koska rappukäytäviin ei pääse eikä muut lämpimät tilat ole auki. Näin leveyspiireillä jokaisella täällä asuvalla tulisi olla oikeus kattoon pään päällä tilanteessa kuin tilanteessa. Syitä asunnottomuuteen on monia, siksi sen ratkaisutkaan eivät ole yksiselitteisiä. Ei riitä pelkästään, että on kohtuuhintaisia asumista tarjolla, tarvitaan yhtä lailla palveluita. Tarvitaan myös valmiutta äkillisen asunnottomuuden kohdanneen auttamiseksi. Asunnottomuus voi koskettaa huomenna ketä tahansa meistä. Huomenna vietetään asunnottomien yötä YK:n syrjäytymisen ja köyhyyden vastaisen työn päivänä, ja on äärimmäisen hienoa, että nyt päivää ennen me saadaan tämä asunnottomuusohjelma meille käsittelyyn.
Asunnottomuutta puivaa toimenpideohjelmaa on asuntopoliittisen ohjelman nimellä itse asiassa yritetty saada maaliin Kotkassa jo yli 10 vuotta sitten. Voi olla tyytyväinen, että nyt tämä on vihdoin menossa maaliin. Ja mekin haluan antaa lämpimät kiitokset tätä ohjelmaa, mahtavaa konkreettista ohjelmaa tehneille, varsinkin Hanna-Kaisa Lähteelle, joka on tässä ollut aktiivisesti mukana. Pitää sanoa, että tässä on myöskin rakennettu vähän niin kuin oppikirjaesimerkki siitä, kuinka ohjelmat tulee rakentaa. Konkreettiset esitykset, taustatukset ja myös vaikutusarvioinnit on mukana. Muutamia tärkeitä kohtia haluan nostaa. Ensinnäkin toimenpiteet, joita kaupunki esittää, ne on oikeita ja vaikuttavia. Asuntoneuvojien palkkaaminen ja myös nyt ensimmäistä kertaa ollaan palkkaamassa sitten koordinoimaan asunnottomuustyötä, erittäin hyvä. Se myös nosti esille, että Kotkassa ei ole voimassa tätä asunto ensin -mallia, joka on saanut paljon tuloksia aikaa ja niittänyt myöskin mainetta. Lyhytaikaisen majoittumiseen tavoite saada 2 asuntoa vuoteen 2027 mennessä on äärimmäisen hyvä asia. Tällä me päästään puuttumaan niihin äkillisiin tilanteisiin. Mutta hyvät valtuutetut, jos joku asia on niin sanottu kriittinen menestystekijä tämän ohjelman jalkauttamisessa, se on se, että miten hyvinvointialueen kanssa tämä rajapinnan rikkominen ja yhteistyö tulee toteutumaan. Kaupunki tekee paljon tähän niin kuin asuntopolitiikkaan liittyviä asioita, mutta niitä palveluita hoitaa kuitenkin hyvinvointialue. Ja nyt onkin tärkeää, että miten tämä yhteistyö saadaan pelaamaan. Se sisältää loistavia ehdotuksia, joita ei voi toteuttaa ilman tiivistä yhteistyötä hyvinvointialueen kanssa. Muun muassa tämä nopsajalkatyöpari, jota ehdotetaan, niin toivottavasti täällä istuvat hyvinvointialueen päättäjät myös vie eteenpäin, että hyvinvointialueella tällainen työpari saataisiin. Ja tähän loppuun, tänään valtuusto hyväksyy Liunan erittäin tärkeät toimenpiteet, ja kun ohjelma hyväksytään, se on myös meiltä sitoumus varmistaa, että me annetaan ne resurssit tämän ohjelman toteuttamiseen. Ilman niitä resursseja tämä on tyhjä kirjasi. Kiitos. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirtilä. Päivi, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, muut valtuutetut sekä muut kokousta seuraavat. Hyvät valtuutetut, meillä on nyt käsissämme Kotkan asunnottomuusohjelma vuosiksi 2027. Asia on tärkeä ja toivon, että jokainen valtuutettu on lukenut ohjelman. Kuten ohjelmassa tulee ilmi, voi asunnottomaksi päätyä monesta eri syystä. On päihdeongelmaa, mielenterveysongelmaa, rahapeliongelmaa, jää työttömäksi tai tulee vaikka avioero. Kotkassa hyvinvointilautakunta käsitteli asunnottomuutta tammikuussa 2022 ja päätti, että kaupungissa aletaan valmistella asunnottomuuden ehkäisemiseksi ja poistamiseksi tehtävää monialaista suunnitelmaa. On hienoa, että prosessi on toteutettu monialaisesti, kuullen mittavaa joukkoa eri alojen ammattilaisia sekä kuultu lautakuntien sekä valtuuston näkökulmat lähete- ja tiedonantokeskusteluissa ja tehty vaikutusarviot. Vaikutusarvioinnista puuttuu kuitenkin esimerkiksi kohdasta toiminta jatkuu kuten nyt, eli jos mitään ei tehdä, seuraavat asiat. Ongelmien kasautuminen ja vaikeutuminen jatkuu asunnottomalla. Sekä kunnan ja hyvinvointialueen henkilöstö kuormittuu, kun asunnoton hakeutuu eri palveluihin toistuvasti, eikä juurisyy korjaa. Läheisten ja omaisten kuormitus kasvaa ja riski näiden henkilöiden sairastumiselle nousee. Ohjelmassa on tehty eri asiakasryhmien segmentointia erityisryhmittäin. Kun tällainen ratkaisu on tehty, on hyvä huomioida, että mielenterveysongelmat ovat asunnottomilla huomattavasti yleisempiä kuin muulla väestöllä. Vaikkakaan mielenterveyden ongelmista kärsiviä ei ole ohjelmaan erikseen nostettu. Toimenpiteet ovat oikeansuuntaiset. Työtä tulee jatkossakin tehdä monialaisesti, alueen järjestö, seurakunta ynnä muita toimijoita kuunnellen. He toimivat lähellä ihmisten arkea ja tuntevat kohderyhmien tilanteet parhaiten. On huomioitavaa vielä, että katkaisu- ja selviämisaseman toiminnan saaminen Kotkan yleissairaalan yhteyteen on ensiarvoisen tärkeää. Kotkassa tulee olla 1-2 lyhytaikaisen asunnon varanto akuuttiin asunnottomuuden hoitoon, josta toisen tulee olla esteetön.
Tukikelpoisia ja tuettuja asuntoja on oltava tarjolla tarpeeksi. Mikäli joku vielä ohjelman luettuaan on sitä mieltä, ettei asunnottomuusohjelmaa tai työtä tarvita, niin heille todettakoon, että on meidän kaikkien etu, että yhteiskunnassa ehkäistään syrjään joutumista kaikin keinoin. Se on tehokkain tapa vaikuttaa yhteisen tulevaisuuden lisäämiseen, rikollisuuden vähentämiseen ja asunnottomuudesta syntyvän järjestelmän kuormittumisen ja kustannusten vähentämiseen. Meillä on velvollisuus huolehtia kaikkein heikommassa asemassa olevista kuntalaisista. Ja kuten moni tässä on todennut, niin huomenna vietetään asunnottomien yötä tuossa Kotkan torilla 17-20 ja todella toivon, että moni valtuutettu tulee sinne paikan päälle ihan itse henkilökohtaisesti tapaamaan asunnottomia, kun he siellä kylmissään hakevat vaatteita, jopa niin kylmissä, että tulevat varvastossuissa näissä keleissä ja sitten heille laitetaan siellä lämmintä päälle, kun omat jalat ei enää taivu siihen, niin muut ihmiset sitten auttavat heitä. Että tervetuloa jokainen toteamaan tilanne. Kiitoksia. Kiitos Päivi. Lyhyt muistutus vain siitä, että puheenvuoro määrämitta saa olla 3 minuuttia. Tässä on muutama jo ylittänyt sen ajan, mutta varmaan Pekka kiinnittää siihen erityistä huomiota. Ole hyvä, Pekka. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat ja kokousta seuraavat ihmiset siellä kodeissa. Tämä ohjelma on erittäin kattava, erittäin hienosti tehty. Oikeastaan ei ole semmoista tulokulmaa, että joku asia puuttuisi tästä ohjelmasta. Se, että miten näin hieno ohjelma saadaan tuonne ruohonjuuritasolle, siinäkin pitää olla ihmisiä, jotka vievät sen sinne varsinaiseen käyttöön. Me tiedetään, että tänä päivänä talouden taantuma aiheuttaa hyvin vahvasti työttömyyden lisääntymistä. Ja nämä 2 asiaa, asunnottomuuden ja kodittomien määrän lisääntymistä. Ei 2 sanaa, ettei tämmöistä ohjelmaa meillä olisi. Se on todella hienosti tehty. Jos jotain haluttaisiin lisätä, niin minusta vuoden seuranta on liian pitkä aika. Toivottavasti me päästäisiin puolen vuoden seurantaan, saataisiin jotain raporttia aikaan, että mitä pitäisi ehkä korjata. Niin kuin tässä Joona Mielonen sanoi, että resursseja pitäisi antaa. Ehkä se vuoden päästä se resurssi on jo vähän myöhäinen. Se voi olla jo puolen vuoden päästä hyvin tarpeellinen se lisäresurssi. Mutta kiitos tekijöille. Ei muuta. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Tujula. Pirjo, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Lyhyesti esitän asiani, eli kiitoksen näille laatioille, ohjelman laatioille. Ja ainoa, mitä mulla kiinnitti huomioon tähän näin tästä asunnottomuus on oma valinta. Joku voi haluta kadota velkoilta ja muilta tahoilta, eli tämä lauseke tässä. Mutta sitten se on ihan totta, että yksikin ihminen, kuten Minna Suomi sanoi, asunnoton on liikaa, niin olisi kiva tietää, että kuinka paljon niin sanottuja oikeita ilman näitä piiloasuttomia on niin kuin muita sitten Kotkassa, että onko ihan oikeasti, kun ei toisten nurkissa. Että tätä en löytänyt, tätä tietoa, että en tiedä onko tässä semmoista, että niitä ei voi laittaa sitten. Mutta tämä askarrutti. Kiitos. Kiitos Pirjo. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Jäntti. Karina, ole hyvä. Puheenjohtaja. Eli tässä ohjelmassa on hyvin huomioitu myös ne puutteet, joita Kotkan asunnottomuuden hoidossa on ollut. Palvelujen ääreen pääseminen on ollut pirstaleista ja niin sanottu yhden luukun periaate puuttuu. Iso ongelma on, että meillä ei ole niitä asuntoja niille asunnottomille, joilla on se päihdeongelma päällä. Aikaisemmin niitä A-klinikalla on ollut. On todella hyvä, että kaupunki hakee tältä ARAlta 60% rahoitusta näihin 2 asumisneuvojaan, jotka koordinoi verkostoa ja hoitaa asumisneuvontaa koko kunnan alueella. Ja muutenkin nämä toimenpiteet yhteistyön tiivistämiseksi vaikuttaa hyville. Kiitos valmistelijoille tästä. Kiitos Karina.
Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Vaikka nämä syyt asunnottomuuteen on moninaiset, niin nostan kyllä yhden asian, joka on ihan kymenlaaksolainen iso ongelma, on päihde- ja mielenterveysongelmat, ja ne on todellakin todellisia. Eikä vaan pelkästään alkoholi tai huumeet, vaan näiden sekakäyttö pahentaa tätä tilannetta. Ja tässä on nyt myös viitattu hyvinvointialueeseen, ja katsoin tätä työryhmää, että siellä on ollut kyllä hyvinvointialueen henkilöstöä mukana, ja se on ollut erittäin hyvä, että hyvinvointialue on tässä huomioitu. Nyt on ehkä minun tehtävä viedä sitten tuonne hyvinvointialueen organisaatio- ja luottamushenkilöille tätä tietoa, ja olisi varmaan tosi hyvä, että meillä eri lautakunnissa ja hallituksessa käsitellään tämä kyseinen ohjelma, koska tämähän on ihan erinomainen ja voisi olla ihan tarpeen koko maakuntaakin tarkastella hyvinvointialueella. Mutta yksi asia, mihinkä täällä on myös viitattu, on tämä selviämisasema. Ja se tosiaankin etelästä puuttuu, ja sen eteen meidän olisi kyllä tehtävä töitä, ja sen paikka olisi ehdottomasti tuolla keskussairaalan yhteydessä, jotta siinä on moniammatillisesti mahdollisuus sitten auttaa juuri siitä syystä, koska nämä asunnottomuuden syytkin on moninaiset, ja siellä se alkoholi ja sekakäyttö on hyvin vallitseva asia, jotenka ainakin tätä yhdyspintaa lupaan omalta osaltani viedä eteenpäin. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Eerola. Juho, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Itse yhdyn myös siihen joukkoon, joka kiittää tätä asunnottomuusohjelmaa. Se on mielestäni oikein erinomainen ja hyvin laadittu. Ja erityisesti kiitän sitä, että tässä on tämä lapsivaikutusten arviointi huomioitu, mikä monasti tämän tyyppisistä aina jää tekemättä. No se, minkä takia kuitenkin pyysin puheenvuoroon, niin muutamassa puheenvuorossa kalskahti sillä lailla ikävästi, että ennakoitiin jollain lailla, että nykyisen hallituksen tai nykyinen joku muu kehitys olisi nyt sellainen, että tämä asunnottomuus tulisi tästä pahenemaan. Ja näitä puheita kyllä ihmettelen, koska mikään olemassa oleva kehityslinja ei todista tällaisen puolesta, että asunnottomien määrä sekä Kotkassa että Suomessa niin on niin kuin laskenut koko ajan, että nyt meillä on vähemmän asunnottomia kuin viime vuosikymmenellä, ja viime vuosikymmenellä oli vähemmän asunnottomia kuin sitä edellisellä vuosikymmenellä. Ja kaikkein eniten näitä asunnottomia on ollut viime vuosituhannella, 80-70-luvulla, 90-luvulla, eikä silloinkaan nykyhallitus ollut ainakaan se, jota olisi voinut siitä syyttää ihan ehkä jotain muita hallituksia. Moninkertainen määrä oli silloin. Hanna-Kaisa Lähde tosiaan oli muutama viikko sitten täällä esittelemässä tätä ohjelmaa, ja kysyin silloin, että kuinka paljon Kotkassa meillä näitä asunnottomia on, ja selvisi, että niitä asunnottomia, vaikka yksikin asunnoton, kuten kuultiin, niin on liikaa, niin näitä asunnottomia on meillä vähemmän kuin kaupungin valtuutettuja, ja suurin osa omasta tahdostaan, siis sekä valtuutetuista että asunnottomista. Kiitos Juho, ja repliikki, puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Hyvä puheenjohtaja, niin haluan vaan siis sen verran korjata, että tilastoissa näkyvä asunnottomuus voi olla, että on vähemmän kuin valtuutettuja, mutta sen päälle lätkästään piiloasunnottomuus, eli ihmiset, jotka saattaa asua vaikka kavereiden nurkissa tai vastaavaa, eli se luku, mikä siellä lukee, että Kotkassa on 25 asunnotonta, niin se ei ole se todellinen asunnottomien määrä. Kiitos Joona. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kekkonen. Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Mietin tätä ohjelman nimeä, asunnottomuusohjelma, koska itse asunnottomuushan ei ole ongelma, vaan ongelma on ennemminkin se, että sitä asuntoa ei pystytä pitämään muiden ongelmien vuoksi. Ja henkilökohtaisestihan tämä kosketti tuossa joitakin aikoja sitten, kun sukulaistyttö oli ollut asunnottomana pitkän aikaa. Hänellä oli kaikenlaisia ongelmia ja ajautui sitten vähän väärään porukkaan, ja no, täytyy sanoa, että ei ole enää asunnottomana, ja tämäkin asunnonhaltija sai muutaman puukoniskon säästämänä oman majoituksensa järjestettyä valtiolla. Mutta sitten taas toisaalta meidän isän kautta voin todeta, että yhteiskunnan on hyvin vaikea puuttua näihin asioihin.
koska ei meidänkään faijaa koskaan mitään apua ottanut vastaan, vaikka olisi tarvinnut. Mutta siltikin on ihan hyvä, että näitä ohjelmia tehdään, että meillä pystytään tarjoamaan edes tämmöinen mahdollisuus, että sitä apua on saatavilla, jos sitä haluaa ottaa vastaan. Kiitos. Kiitos Olli. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hurtta. Pia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kuten tässä on useasta suusta jo todettu, niin ohjelma on todellakin hyvä ja erittäin laaja-alaisesti valmisteltu, mutta nyt on todettava tässä valtuutettu Eerolalle, että kun hän ihmetteli, että miksi täällä hallitusta soimitaan siitä, että mahdollisesti asunnottomuus on lisääntymässä, niin kyllähän julkisuudesta on saatu lukea, että hallituksen linjaukset tulevat heikentämään kaikkein heikoimmassa asemassa olevien ihmisten toimeentuloa, asumistukea erityisesti ja varmastikin köyhyyttä ja sitä kautta ehkä mahdollisesti myöskin sitten asunnottomuutta. Mutta varsinainen asiani oli se, että tässä on erittäin hyvä se, että meillä on nyt ihan raportointi ja seuranta on merkitty tänne ja kirjattu vuosittain seurattavaksi ja kaupunkirakennelautakunnan puheenjohtajana otan kyllä vinkin vastaan valtuutettu Postin puheenvuorosta, että seuranta voisi aluksi olla hiukan tiheämpääkin. Ja toisaalta myöskin se, että kun ohjelma on näin laaja-alaisesti valmisteltu, niin Posti tuossa otti huolen esiin, että toivottavasti sieltä löytyy sitä jalkauttavaa henkilökuntaa ja ehkä uskoisin, että tällä moniammatillisuudella myöskin sekin tavoite saavutetaan. Raportointi luonnollisesti takaa meille valtuutetuille sitten tulevaisuudessa sen, että jos me koemme, että ohjelma ei etene, niin meillä tässä salissa on sitten mahdollisuus vaikuttaa toimenpiteisiin ohjaamalla tarvittaessa niihin lisäresursseja. Kiitos. Kiitos Pia. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Oikeastaan valtuutettu Hurtta nyt sanoikin sen, mitä olin toteamassa, kun valtuutettu Eerola sanoi, että ennakoidaan nykyhallituksen hallitusohjelmaa. Useat asiantuntijalähteet ovat kyllä arvioineet, että mikäli hallitusohjelman kirjaukset viedään läpi, niin erityisesti köyhyys ja lapsiperheköyhyys tulevat Suomessa lisääntymään, ja kyllä se yhtenä merkittävänä syynä sitten varmasti siellä asunnottomuudenkin taustalla on, mutta toki ei ehkä kannata lähteä ennakoimaan, mutta aivan samalla tavalla voisin sanoa sitten valtuutettu Eerolalle, että se, että asunnottomien määrä on vähentynyt, niin ei kyllä voi olla vielä nykyhallituksen ansiotakaan. Kiitos. Jo mielelläni nyt kuitenkin tällaiset valtakunnan politiikan asiat niin hoidetaan sitten meidän oman edunvalvonnan kautta, eikä tuoda tähän saliin, vaan tässä salissa keskustellaan tänään Kotkan asunnottomuusohjelmasta, ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, on kyllä helppo yhtyä näihin lukuisiin kiitoksiin tästä asunnottomuusohjelmasta. Olen ehdottomasti sitä mieltä, että se on laadukas paperi ja myöskin nämä puheenvuorot, mitkä täällä on pidetty, niin hyvällä tavalla kyllä ovat olleet rakentavia ja tätä asiaa eteenpäin vieviä, ainakin pääsääntöisesti. Haluan kuitenkin omasta puolestani todeta, että olen tässä tilaisuudessa hyväksymässä asunnottomuusohjelmaa. Tähän liittyy tiettyjä toimenpide-ehdotuksia ja niitä sitten niistä kuitenkin päätetään sitten omassa päätöksentekojärjestyksessään. Itse kyllä sitoudun jokaista näistä toimenpiteistä vakavasti harkitsemaan ja siitä toivottavasti rakentavasti keskustelemaan. Kiitos. Kiitos Jouko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Posti. Pekka, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Juho Eerola varmaan tilastolla pystyy manipuloimaan ja kertomaan justiin sen kulman, mistä haluaa kertoa. Asunnottomuus on erittäin vakava asia. Siihen pitää löytyä täsmätoimia ja siihen pitää ennen kaikkea löytyä ennakoivia toimia.
Ja jos nyt vielä sanon, että talouden taantuma, mistä on ihmiset puhunut jo pitkään, niin aivan varmasti aiheuttaa työttömyyttä lisää, ja työttömyys aiheuttaa aivan varmasti asunnottomuutta ja kodittomien määrän lisääntymistä. Tämän varmasti kaikki ymmärtävät. Kiitos. Kiitos Pekka. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. No niin, eli siis puhumme asunnottomuusohjelmasta. Puhumme samalla myös sen syistä. Ja niin kuin Kekkonen viittasi, niin asunnottomuushan on seuraus jostakin. Ja minusta meidän tulisi pureutua niihin syihin. Vähän julmasti ajattelen, että tämä on laastaria, kuitenkin tarpeellista. Ja sitten tässä puhuttiin, että hallituksen ohjelmat sitä ja sitä. Joku aika sitten meillä oli täällä Kotkan asuntojen edustaja, ja häneltä kysyin, että mitä tämä hallituksen päätös asumistuen poistamisesta, tiukentamisesta merkitsee, niin kyllä hän kylmän rauhallisesti sanoi, että monen kotkalaisenkin perheen kohdalla se saattaa synnyttää tosi vaikeita tilanteita. Eli ei varmasti kannata puhua, että hallituksen ohjelma ei ainakaan niin kuin positiiviseen suuntaan tätä asiaa veisi. Mutta siis pointti on se, että pitäisi pureutua niihin syihin, mistä tämä kaikki johtuu. Kiitos. Kiitos Jukka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Vandersteen. Ilari, ole hyvä. Testasin vaan teitä. No, kiitos puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Kiitos erittäin laadukkaasta ohjelmasta, ja se aivan oikein toteaa, että asunnottomuus on ratkaistavissa vain moniviranomaisyhteistyöllä ja laadukkaalla tiedonvaihdolla. Ja sitten on pakko tuossa yhtyä valtuutettu Praskin toteamukseen näistä selviämisasematoiminnasta ja katkaisuhoidosta, että ne sijaitsevat sekä Etelä- että Pohjois-Kymenlaaksossa. Ja korostan edelleen, että tiivistä yhteistyötä. Niin se piti sanoa oli toi, että Kotkan kaupunki pyrkii pitkällä tähtäimellä vaikuttamaan siihen, että selviämisasematoiminta ja katkaisuhoito sijaitsisivat sekä Etelä- että Pohjois-Kymenlaaksossa. Niin toivoisin, että toi voisi olla vähän lyhyempikin toi tähtäin. Tärkeä asia. Kiitos Ilari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Sen verran työelämässäni olen asunnottomuutta kohdannut tai asunnottomia ja pääasiassa piiloasunnottomia, ja tiedän, että se on ehkä se todellinen ongelma, mikä meillä tässäkin kaupungissa on, mutta toisaalta myös se on se asunnottomien joukko, että jos me pääsemme tavallaan heidän kanssa työskentelemään koordinoidusti ja johdetusti, niin ehkä sieltä kautta niin se niin sanottu ennaltaehkäisy tapahtuu kaikkein parhaiten. Kotkassa on erittäin hyvää työtä tehdään asunnottomien parissa. Sitä tekee moni meidän kolmannen sektorin järjestö. Ongelma ehkä on ollut siinä se, että sitä työtä, mitä he tekevät, niin ei ole johdetusti pystytty koordinoimaan, ainakaan riittävällä tasolla. Ja se on aiheuttanut sen, että ne ihmiset, jotka majailevat piiloasunnottomina muiden nurkissa, niin heillä ei ole syntynyt selkeää käsitystä siitä, että mistä he helpoiten sitä apua saavat. Ja monesti jos puhutaan nuorista ihmisistä, niin heillä on muutenkin vaikeuksia hahmottaa tätä meidän yhteiskunnan tarjoamia avun mahdollisuuksia. Että tämmöinen yhden luukun takana oleva palvelu on aina kaikista helpoin tapa saada ihminen palvelujen piiriin silloin, kun se hätä on suuri. Siinä mielessä on iloinen, että tässä ohjelmassa on selkeästi löydetty ehkä ne keskeisimmät kohdat, mitä asunnottomuuteen yleismaailmallisesti liittyy, mutta ennen kaikkea täällä Kotkassa liittyy. Ja olen iloinen niistä konkreettisista toimenpide-ehdotuksista, mitä tämä ohjelma pitää sisällä. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Suomi. Minna, ole hyvä.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, kun täällä huolta kannettiin selviämisasemasta ja katkaisuhoidosta Etelä-Kymenlaaksoon, niin olenhan siitä aloitteen tehnyt hyvinvointialueella ja kerran sen onnistuneesti saanut sitten palautettua, kun sen vastaukset oli aika luokattomat, niin haluan vain muistuttaa, että asia on viety huoli eteenpäin, mutta en kyllä tiedä, missä se tällä hetkellä menee, mutta yhdyn jokaiseen siihen toiveeseen, mikä täällä esitettiin sen asian suhteen, että Etelä-Kymenlaaksossa sellainen pitäisi olla. Kiitos. Kiitos Minna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Puheenjohtaja, aivan lyhyesti haluan jatkaa tästä edellisestä Minna Suomen puheenvuorosta, että mitä tänne etelään pitäisi saada, niin hyvinvointialueen palvelulautakunnan jäsenenä niin olen kiinnittänyt huomiota monasti siihen, että Pohjois-Kymenlaaksoa, vaikka me ei nyt näitä pohjoinen etelä on sanottu, että ei niitä saa niin kuin erotella, mutta että täytyy nyt kuitenkin tuoda tämä esille, että sinne Rattamoon on perustettu sosiaalipuolen matalan kynnyksen palvelukeskus, jota ei ole esimerkiksi niin kuin täällä etelässä. Tai siellä on yhden henkilön ambulanssi kiertää kodeissa. Ja on sanottu, että nämä molemmat on kokeilu ja olen kysynyt, että milloin nämä kokeilut loppuu, mutta ei ole sanottu, että mitä ajankohtaa, että milloin tämä sosiaalipuolen matalan kynnyksen palvelu loppuu tai jatkuu tai tänne perustetaan myös, jos on hyviä tuloksia. Se olisi ennaltaehkäisevää toimintaa myös, näkisin tähän asunnottomuuteen. Kiitos Eeva-Liisa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Nikkinen. Mika, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Tässä mietin hetken, että tuonko tämän esille vai en, mutta kun tässä on jo toistettu näitä asioita, mutta Kekkonen ja sitten toi Lopperi toi hyvin että tämän asian, että siihen on yleensä aina joku muu syy, miksi on asunnoton. Itse olen toiminut asunnottomien parissa myös. Olen 18 vuotta vuokraillut asuntoja ihmisille, erilaisille ihmisille, myös asunnottomille. Ja monesti on käynyt niin, tai siis on joku järjestö sen ihmisen tuonut sinne esille ja minä olen sitten vuokrannut sen ja ne on hoitunut hyvin ne asiat, mutta jonkun aikaa tämä asunnoton on asunut siinä ja sitten on tullut näitä muita ongelmia koko taloyhtiöön ja myös sitten henkilökohtaisesti tähän asuntoonkin, niin on joutunut tekemään monien tuhansien eurojen remontteja, koska on ollut näitä mielenterveyshäiriö- päihdeongelmia ja muita. Ja sitten se tuki loppuu sitten siihen, että jää vaan se vuokravakuus, mikä on yleensä 1 kuukausi. Nykyään tarjotaan muutama satanen. Ja sitten jää sille vuokranantajalle jää yleensä tuhansien, jopa 10 000 euron remonttikustannukset. Kiitos. Kiitos Mika. Eikä enää pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun asiasta tähän. Ja kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan Kotkan kaupungin asunnottomuusohjelman 2023-2027. Siirrytään pykälään 113, valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Valtuutettu Hurtta. Pia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Jätän valtuustoaloitteen yli 75-vuotiaiden maksuttomasta pysäköinnistä. Kotkan kaupunki on siirtymässä maksullisilla pysäköintipaikoilla Easy Park-sovelluksen käyttöön tai on jo osittain ilmeisesti siirtynytkin. Paikoituksen voi maksaa tulevaisuudessa joko sovelluksella tai tekstiviestillä. Asukkaiden joukossa on kuitenkin iäkkäämpää väestöä, jolla ei ole käytössään älypuhelinta tai tekstiviestin lähettäminen on taitojen puolesta haastavaa tai mahdotonta. Heidänkin mahdollisuutensa käyttää pysäköintiä erityisesti palveluiden välittömässä läheisyydessä siitä on pidettävä huolta tulevaisuudessa. Kotka on jo tarjonnut veteraaneille maksutonta pysäköintiä ja ehdotankin, että otamme käyttöön vastaavan käytännön 75 vuotta täyttäneille niin, että pysäköintiluvan voisi noutaa henkilöllisyystodistusta vastaan asiakaspalvelupisteruorista. Ja kiitoksia, tämä on jätetty
järjestelmän kautta. Kiitos Pia. Ja Pian aloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Eikä enää muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän pykälän ja päätän kokouksen. Pitäisi olla puheenvuoropyyntö. Avaan pykälän uudestaan ja annan puheenvuoron valtuutettu Postille. Ole hyvä, Pekka. Pahoittelen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tämäkin aloite koskee pysäköintiä, Kantasataman pysäköintiä. Se kuuluu näin. Viimeisten vuosien aikana Kantasatama on kehittynyt positiivisesti. Sinne on rakennettu merikeskus Vellamo, satama-areena ja ensi vuonna sinne valmistuu SAMKin uusi kampus. Kampus tuo mukanaan Kantasatamaan päivittäin noin 2000 opiskelijaa ja runsaasti myös henkilökuntaa. On ilmeistä, että suuri osa tästä henkilömäärästä tulee paikalle omalla henkilöautolla huolimatta mahdollisuudesta käyttää joukkoliikennettä. On arvioitu, että autojen määrä tulee olemaan päivittäin noin 500, mikä on samansuuruinen kuin Kotkan toriparkin autopaikkojen määrä. Alueen paikoitussuunnittelussa tulee huomioida tilanne, jossa mahdollinen maksullinen opiskelijapaikoitus siirtää autoja Vellamon ilmaiseen parkkiin tai keskikaupungin ilmaisille parkkipaikoille. Erityisesti tulisi kiinnittää huomiota opiskelijoiden paikoitusmahdollisuuteen. On syytä nyt viimeistään käynnistää selvitystyö Kantasataman kokonaisvaltaisesta pysäköinnistä ottaen huomioon kampuksen, satama-areenan ja Vellamon pysäköintitarpeet. Ja tekijänä SDP-valtuustoryhmä. Kiitos. Kiitos Pekka. Ja valtuustoaloite lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Ja nyt ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän pykälän ja päätän kokouksen. Miten haluatko siihen pöytäkirjaan sen hiljaisen hetken? Ei kai se pöytäkirjaan. Huomasin sellainen, että meillä vastaus on yhteen, niin siis